taas pelataan kuvaako tää? Kyllä tää kuva. Jep. Nyt trollataan tyyppejä. Joo. Tää Noniin. Edi. Mä Nyt. yritän Noniin. Moi. Juu, mä oon nyt täällä. Ok. Onks sulla oma server? Ei oo. Meillä on. Okei, Venä. Mikä mun salis oli? Se on numero IP tästä ulkoa. sun Niin. ääneskaipuu. Sama täällä. Niin kai. Edi. Niin. Haluatko sä adminit sinne? Mulle on aivan sama. No haluatko sä Vittu mummo oli järjestävä. Tiedätkö, sen piti jättää maton alle avaimet. Eli se unohti laittaa, niin mä joudun hakemaan ne tuolta Kontulasta. Hieno. Jos sä haluat Se, adminit mikä se sinne, IP on? Siis, haluatko sä adminit sinne? Juu, ihan sama, mut mikä IP? No se on numero IP, hän pitää katsoa se. Jääks mitään? Juu, Venä, mä käyn nopea MyPlexis. Oota. Meidän pitää tehdä luottamusta. eikä sellainen Miten me luotetaan? Koska mehän ei voida nähdä sun. Ei, Venä, mä katon. Mut me voidaan kuulla. Joten mikä olisi paras? Eka testi Niin. olisi vaikka, että mä keksin Mut niin, kato, mun kaverikin antoi mulle ädit. Jos mä bännään sen, niin te pystytte stoppaa sen servun. Tiedätkö mitään? Mm? Jos sä laulat 10 sekuntia tai 5 ja saat admin. kun me ei voida nähdä sua. Käykö? Tai mitä mun pitää tehdä? Laula 10 sekuntia. Ai laulan jotain. Niin, ihan saman tien. Ripuli, kyrpä, kusi, pillu, persi, mulle, spelu, Siis oikea. Siis sellainen, joka on 5. siis vaikka jonkun laulajan. HV, ihmisiä 8000, J. Ei tää voi olla pelkämättä ahistaa, ei voi synkkyyttä poistaa, kun katuvallot sammut ase 12. Ja se kysyt onko kova meno viiteellä. Säännön räjähtää, kun istuu Joonan kanssa no niin ihan se vaan riittääkö. Vielä vähän. Jotakin toista. No ku... En mä osaa enää mitään. Osaat sä Antti Tuisku petoa irti? Häh? Antti Tuisku petoa irti, sitten riittää 5 sekkaa, niin sitten on hyvä. 5 sekkaa mitä? Petoa Tuisku irti. En mä tiedä sitä. Tiedät sä? Kerrottiin, kaikki tietää. Antti Tuisku petoon irti. Sitä ei voi olla tietämättä. Mä laulan jotakin. Ok, no laula. No mä laitan kännykästä musiikkiin. Ei, kun sä laulat itse. Ilman musiikkia. No vittu kun mä en tiedä mitään laulaa. No kuuntele Kyllä sä nopea joku. Laita YouTubeen Antti Tuisku petoon irti ja laula sitä sitten. Voimme laittaa yhden toisen. Ok. Joo. Tuota. Minkä laittaisi? No laitetaan tämä. Oota hetken. Kuuletteko te tätä musiikkia? Ei meidän tarvi. Kyllä mä ton tien. Noniin. Mä en osaa laulaa tätä. That's you my friend. Tell you all about it when I see you. No niin, riittääkö? En mä jaksa laulaa. Vielä se kertoo. Häh? Kerto sä. You all about it when I see you again.
No niin, nyt on hyvä. Joo, tiedätkö mitä? Niin. Sut on trollattu. Tää menee YouTubeen.